ja kahtelemaan, että tultiin tuolta sulukavalta tosissaan näyttämään pojille, miten no meidän penkit pitää ja että on pimpit, on kosteena, on kuttarää ja niin mä oon perkeleetkin, että mistä se ukko ihan? Niin, tuotko siis se sinun kolofin tänne näytin, että täällä on muutama tyttö, parsi ois kiinni. Siellä oot piilossa, ei sillä on ne matalusjausparsia. Joo, tuohon laittamaan, tuohon näyttämään, kuule täällä on vähän monttuja, mutta etköhän siitä tänne päätä, että me voin tulla aattamaan tosissaan. Mulla on tuossa minun tuo aati tosissaan, niin siellä on muutama tyttö, mutta ei se varmaan haittaa sitä. Aku tuossa kuvailee minun, niin että sä on tämmönen sulukovan poika. Täällä on, ootahan täällä tuohon kuuntelemaan, tuohon kuuntelemaan. Verkillä, että